siinä tuli sairaala. Ihan tuommoinen päivän ensimmäinen. Nyt tuulla on sitten paljon, niin ei soita kuulua. Välttämättä kaikki hyvin. Seuraava möllykkä. Tämä nyt on tämmöistä hyvää paasiahvetta, ei mitään nyt jättikokkoa, mutta kuitenkin niin. Komia pöllykkä. Nyt taas iskee muuten väliveestä tuo ahve. Mä kannattaa sitä, en muistanut tuaskalla, että ne pikaliimalla aina kiinni. Tämä niin se ei joka kerta irtoa tässä tämä, kun veepoo näitä ahvenia. Morrilla. Morria kotiin välistä ja tuli ihan hyvän kokoinen mötkylä. Nyt on iso sairaala. Morri lopetti ottamisen. Joku pikku lirppu tuli tuossa välissä, niin nyt pistin sairaan ja se imassa ihan hyvin tuossa. Ja kun sairaala laitetaan tuossa reikkään. Sairaan reikkään. Pikku väristelyä. Just pias tuosta kun nostin, niin siinä otti sairaan tuossa. Isä vetelee tuolla morrilla särkiä. Melko mötyykkä sekki. On se ainakin 3,5. Nyt on iso, nyt on iso. Tämä saattaa olla haaki ehkä. Vittu, tää on iso. Haaki. Oli haaki. Hauki! Tämä on tosiaan nyt missä ollaan, niin kolmas järvi jo, mitä ollaan kierretty. Ja tämä on niin kolmas järvi, mitä on käyty nyt koettamassa. Ja on toiminut hiki kaikissa, joka järvessä, että ei siinä mitään. Ahtokkee mikään möllykkä. Huhhuh. Oranssi iski tuo. Nyt on lähemmäs puolta kiloa, 500 grammaa. Ihan älytöä. Kyllä minä rakastan tuota mikarosairaa esille. On se kyllä 505 grammaa. 505 grammaa. Joo, siinähän sitä saalista on. Siellä on haukkeja ja siellä on tosiaan se körmy. Puolen kiloa ja siinä on 300 rammasta. 290 rammoa on tuo. Mutta tämä on kuningas tiellä, tämä vahve. Tämä on se kuningas. Kuningas vahve. Haukkeja on siellä ja siellä sairaan teki tuhoa. Yksi on noissa, niin tuo ahven taas on tuo kolmannes iso, niin se on morrille. Ja muut on sitten oranssilla ja vihreällä mikado sairaalla. Sairaan on, se on tappaja, ei sille maha mitään. Kyllä on minun yksi lempiviehestä. Joo, ja tähän videon loppuun vielä, niin siellä on sitten videolta löytyy tuossa linkki, mistä niitä sairoja suopi. Ja Onegearilla on tosiaan, niin siellä se on semmonen, että kampanjakoodilla Onegear, kun sen kirjoittaa sinne kun tilloa sinne kampanjakoodikenttään, niin sillä saa 10% alennuksen uudet asiakkaat, ketkä tilloa, mutta se on aina
se ei ole mikään uusi, että se on aina ollut sillä Onegerillä, että tiedos niille, ketkä nyt on tilannutkin Onegerillä ennen tätä, niin jos et ole käyttänyt sitä, niin jos tätä on rekisteröity niin ja tilannut, että ole käyttänyt, niin pystytte käyttämään sen vielä myöhemmässä vaiheessa, että ei ole pakko käyttää ekaa kerralla. Se pystyy käyttämään sitten missä vaiheessa tahaa, mutta se on niin kuin aina kun uusi asiakas tullut, niin sille tullut se 10% koodi. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin.